No niin, sitten mä seuraavan bändin, ja bändin nimi on Desertet Vier. Ja Desertet Vier on tehnyt useamman levyn. Mutta tämä uusin Doomsday. Eli tämä on Eisenbergin, ilmeisesti saksalainen death metalli bändi. Debyyttinsä täyspitkällä My Empire-elokuvalla saksalainen trio on siitä lähtien ryhtynyt hankkimaan itselleen vakaata nimeä hankkimalla tukipaikkoja arvostettuja Morbid Angelin ja Morgotin kanssa alle. Kirjoittanut sopimuksen Kentteri Media Recordsin kanssa vuonna 2016. Doomsday on heidän kolmas albumi tällä yhtiöllä. Lyhyesti sanottuna kyllä, Doomsday on varmasti yhtyeen mahtavin ja hiotuin teos tähän mennessä. Se merkitsee pientä poikkeamaa heidän soundissa julmista puolista. Nämä kuultiin selvemmin esimerkiksi vuoden 2019 Drowned by Humanityssa. Bändi sen sijaan nojautuu enemmän kuin koskaan melodellisiin tunteisiin, laajaan, eeppiseen mittakaavaan albumiin. Eli nyt puhutaan melodellisesta death metallista. Bändin kovemman ja raskaamman vanin ei kuitenkaan tarvitse pelätä, että tämä on melodellista, että tässä on kuitenkin hyvin tyypillistä Fabia Vibreout on tämä vibranto, tämä kitaristi on tuottanut terävästi ja voimakkaan selkeyden vuoksi. Deserter Wear asetti näyttämön suhteellisen elokuvamaiselle tavalla albumille lyhyellä avauskappaleella, jonka nimi on yksinkertaisesti intro. Tosin se on jokseenkin yleensä pääteisevä teos, mutta se tekee hyvää työtä rakenteessa tulevaa ennakointia. Levy saa pian propulsiivisen laadun siltä jylläen henkiin pääsinglen Part of Endin kanssa. Se on varsinainen ja ensimmäinen kappale, jossa on huimat ja murskaavat riffit istuvat voimakkaasti kaksoispotkurumpujen työn päälle. Following the Line That Blinds todistaa yhtä jyrkän tapauksen sen melodilliset jyskyttävät vauhti ja hurmat kitarariffit repivät biisin kappaleiksi ja on erittäin hyvää. Kaikista poikkeuksista ja vankasta suorituskyvystään huolimatta Doomsday ei uskalla astua ulos melko tavalliselta metallialueelta. Pohjimmiltaan tämä on normaali intro jälkeen, niin tämä on hyvinkin paljon. Esimerkiksi At Its End avulla se on toinen puolisko, eikä heikompi ensimmäinen, mutta sen täyteen loppua kohti, koska levyn pituus on 41 minuuttia pysähtymiseen välttämiseksi. The One Desire tarjoaa esimerkiksi toisen monipuolisen riffin, kun taas Voices of Viren jyskyttävät riffit tekevät myös myöhemmän kohokohdan. Lopulta vaikka Desert Fair on väitteet omaksuneensa luovan vapauden pitävät tarpeeksi totta Doomsdayssa. Täällä ei ole paljonkaan jännittävää melodillista death metallia, vaan normaalia tyypillistä death metallia. Tuomion päivä ei heikäse, mutta tällä on silti nautittavaa ja hyväksyttävään kuunneltavaa levyä. Jos tykkäät Ark Enemystä ja kumppaneista ja tällaisesta, niin tykkäät myös Desert Fairista. Joo. Kyllä, Desertet Vearin levy, tämän Doomsdayn, oli yllättävän iskevä niin kuin itsellekin. Ja mietin, että tämähän nyt jumalista potkii niin perkelle hyvin. Ja itse asiassa täytyy sanoa, että potkii kyllä. Pidän kyllä tästä albumista, että kyllä voin suositella muillekin. Tosin melodillista death metallia on niin paljon, mutta sitten taas, niin. Joo, tässäpä tämä nyt on tämä lyhyessään tämä Deserted Wearin Doomsday. Mutta siis, kyllä, ihan jos Deserted Wearia halutti kuunnella, niin kyllä suosittelen 3/5 Deserted Wear. Jos vielä siitä sanottaa, niin sitten se Einsberger, saksalainenhan tämä on. Ja toisaalta, että suomalaiset ja melodilliset death metal-bändit ja amerikkalaiset, ruotsalaiset on ihan omalla kastillaan, niin kyllä tämä
Deserted Wear, saksalainenkin, niin ihan hyvä on. Että ottakaa kuuntelun ihmeessä.